Mä en oo edes varmaan ikinä kertonut tätä. Mä pistin tonne Instagramin puolelle pikku storia, että saa kysyä anonyymisti meikäläiseltä mitä vaan, mikä ikinä kiinnostaa. Täällä tuli ensimmäisenä tämmönen, että miten päädyit tekemään musiikkia, kuka sua inspiroittee. Hemmetin hyvä kyssäri, mä en oo edes varmaan ikinä kertonut tätä. Jos sä oot uusi tässä, niin moro, mun nimi on Miikka. Teen musiikkia nimellä Mikley. Hyppäsin kliseisesti tuntemattomaan tuossa vuonna 2024. Lähdin opetteleen, että miten musiikkia tehdään ja kaikki lähti oikeastaan Ibizalta vuonna 2023. Käytiin äijien kanssa siellä pyörähtää ja kattoo meininkejä ja mä muistan ikuisesti sen, kun mentiin yhteen yökerhoon ja mä näin David Guettansia livenä ensimmäistä kertaa ja muistan siinä hetkessä mulla taisi olla rommikolla kädessä. Jos tätä nyt kattoo joku junnu, niin älkää koskeko semmosia juomineita hyvää. Ketta tuli sinne dekin taakse ja muistaakseni pisti ton Titaniumin siellä soimaan ja sit kun siinä alkoi passot jyllää ja bangerit soimaan, niin mä muistan ikuisesti sen, että mä olin siinä niinku hetkessä silleen, että ei saakeli, että mä haluan ihan oikeesti, mä haluan lähteä nyt tekemään niinku musiikkia ja no ei mitään, vedettiin reissu siinä sitten maaliin ja siinä meni sitten 3-4 kuukautta ja mä vähän niinku mietin, että mitä tässä nyt pitäisi niinku tehdä ja tapahtua ja mistä pitäisi lähteä liikkeelle ja mä oon tehnyt aiemmin niinku myyntihommia IT-alalla. Meillä oli sitten sen aikaisessa firmassa tapana, että aina kun uusi ihminen aloittaa, niin kirjoitetaan tämmöiseen digitaaliseen työympäristöön postaus, että kuka on ja mistä tulee ja mitä on tehnyt jne. Ja mä sitten sattumalta päädyin niinku lukeen yhden ihmisen postausta ja hän oli aloittanut silloin. Ja sit mä niinku kattelen, tiedättekö sitä silleen, kun se alkaa jotenkin, että 25 vuotta tehnyt musiikkia, tehnyt elektronista musaa ja tuottanut artisteja Suomessa. Mä olin, tiedättekö, silleen, että vittu god damn, et hitto, että kehtaaks mä, tiedättekö, heittää niinku viestiä ja mitä se niinku ajattelee, kiinnostaisiko sitä niinku lähtee opettaa meikäläistä. Ja oli siinä sitten avopuolison kanssa ja mä kysyin häneltä, että mitä ajatuksia herättää, että kehtaisko laittaa viestiä. Ja avopuoliso oli sit sillä, että todellakin laitat viestiä, että et sä ikinä voit tietää mitä siitä tapahtuu. Ja tässä nyt sitten 2,5 vuotta myöhemmin niin vastaan kysymykseen, että miten päädyit tekemään musiikkia, kuka sua inspiroittee. Sitä mä en itse asiassa vastannut, mutta siis tämmönen kuin Hugel, se on kova afro-latin hause-tuottaja. Kuuma nimi, kannattaa käydä kuuntelemaan musiikkia, hemobängereitä. Mutta tossa meikäläisen tarina, jos meikäläisen musamatka kiinnostaa, niin ota tiliä seurantaan, pistä kysymystä tuleen, niin ei kai siinä. Pitäkää pää kylmänä ja nauttikaa kesästä.